Vihdoin Suomessa teattereissa koirat eivät käytä housuja -elokuva. Tässä J.P. Valkeapään ohjaamassa leffassa toista pääosaa näyttelee Krista Kosonen. Hän on tällainen domina nimeltään Mona, joka sitten kohtaa tässä leffassa Pekka Strangin näyttelemän yksinhuoltaja isän. Ja heidät yhdistää tällainen BDSM-maailma, joka sitten luo heidän välilleen oikeastaan sellaisen aika upean, kipeän rakkaustarina. Mä ajattelin, Krista, että tehdään niin, että heitellään tällaisia erilaisia sanoja, joilla voidaan kuvailla tätä leffaa, niin mä luulen, että sitä kautta jengi pääsee vähän enemmän fiilikseen, että mistä tässä on kyse. Sopii. Mässy. Mässy on hyvä. Sen takia, että tämä vähän niin kuin pystyin luottaa, että mä oon nähnyt just J.P.n aiempia leffoja ja nauttinut kuinka mässy ja ne on silleen visuaalisesti. Niin mua tässäkin kutkutti se, että miltä tää tulee vaan näyttämään. No. Ja tässä on niin upeita kuvia ja kohtauksia, just ne on sitten vaan niin kuin silmäkarkkia niin sanotusti. No. Esimerkiksi ne kohtaukset, mistä päähenkilö Juha ja hänen vaimonsa on silleen niin kuin vedessä, joo, niin ne on vaan sellaisia, että niin kuin wow. Tämä on niin kuin visuaalisesti harvinaisen mässy. Kyllä, olen samaa mieltä. Ohjaajiahan on hirveän erilaisia. J.P. on erittäin visuaalinen. Aika harvoin saa semmoisia storyboardeja, missä sulla on piirretty ihan, että miten tämä tullaan kuvaamaan näin. J.P.llä oli joka kohtauksesta ja sitten pitää tässä myös nostaa toki Pietari Peltola, joka on kyllä, kuvaaja. Joka on ihan mahtava kuvaaja. Ja sitten oli sellaisia päiviä. Tämä on vähän tämmöistä, mä en tiedä ketä kiinnostaa just, mutta kun usein. Mutta kun tosi usein, kun näyttelijä saa semmoisen call sheetin aamulla, missä lukee kaikki kohtaukset ja kun niitä on yleensä aivan helvetisti, anteeksi kielenkäyttöni, mutta silleen, että okei. Niin tässä saattoi olla, että call sheetissä on yksi kohtaus. 10 tunnin ajan tehdään yhtä kohtausta. Ja sitten näyttelijänä saisin, oli niin kuin J.P. ja Pietari silleen, että joo, että mene vaikka tauolle. Sitten oli tauolla siellä, venaili. Sitten kun tulee takaisin, niin ne on rakentanut semmoisen niin kuin podestan, minne pitää kiivetä. Ja sitten siellä on sille tuijottaa johonkin erikoislähikuva, jossa on jotain niin kuin ihmelinssejä ja elmukelmutettu linssi. Ja sitten tuodaan jotain liivatelehtilevyjä ja J.P. ja Pietari molemmat valaisee omilla iPhoneilla siinä vieressä. Ja sitten just kun me kuvattiin tätä Latviassa, niin se oli hauskaa. Sitten oli silleen, okei, okay, so let's bring the elmukelmu. Koska mikä elmukelmu olisi käännettynä, mutta se oli kyllä siistiä. Yksinäisyys. Mun mielestä siinä on kaksi päähenkilöä, jotka ovat yksinäisiä. Ehkä toinen on enemmän niin kuin ei omasta tahdostaan ja toisesta me ei välttämättä niin tiedetä, että onko. Mutta niin kuin mä ainakin ajattelin sen leffan semmoisena kahden yksinäisen tai kahden ehkä vähän outolinnun niin kuin kohtaamisena, että he löytävät toisensa. Mun sana on terapeuttinen, koska mun mielestä jotenkin upea piirre tässä elokuvassa on se, että miten toi BDSM-maailma ja semmoiset rajut leikit ja sellainen toimii sellaisena terapiamuotona tälle päähenkilölle. Ja sitten, jos mä oikein ymmärsin, niin se sunkin hahmo Mona on siinä toiselta työltään niin toimintaterapeutti. Joo. Niin sit se on jotenkin upeeta, että se Mona tekee toisaalla toimintaterapeutin hommi ja sitten tavallaan on toinenlainen terapeutti niin kuin dominana. Joo, kyllä niin kuin Monan molemmat ammatit on, mä ajattelen, että se auttaa ihmisiä. Ja se, mikä oli mulle suurin oivallus, mikä on varmaan ihan tosi naivi oivallus monille, mutta kun mä olin jotenkin ajatellut, että no se on tietenkin, että kaikki asiat on aika seksuaalisia. Sitten mä siinä havahduin, että itse asiassa tosi moni asia on hyvin psykologista, eikä välttämättä seksuaalista. Ja sitten niin kuin taas varmaan suuri osa on seksuaalista, että psykologista ja näin. Mutta se, että on ylipäänsä, että on dominoita, on musta ihan mahtavaa, koska eihän aina niin kuin täsmää sun mielihalut jotenkin välttämättä senkään ihmisen kanssa, jonka on, tai jotenkin ympäröivän jotenkin porukan kanssa yhteen, niin sitten voi mennä ja periaatteessa pyytää niin kuin asioita, jotka ei ole mitään niin kuin rikollisia, niin, ja joku ne toteuttaa. Ja tosi moni niistä oli musta ihan sellaisia jotain aika perus niin kuin psykologisia tarpeita. Ja se oli mulle tosi suuri oivallus ja mun mielestä itse asiassa tosi moni asia, jota näki, oli sellaista jotain tosi sellaista inhimillistä ja jotenkin kaunista ja humaania. Kauneus. Se liittyy niin kuin kahteen asiaan. Se liittyy siihen
Juhan, se Pekka Strangin henkilö, mä ajattelin, että se on, en mä täällä mitään diagnooseja niin kuin pistämään, mutta ehkä masentunut, surullinen, sen elämä on niin kuin aika surullista ja se on niin kuin surua käsittelee, niin sit siinä on jotain hirveän kaunista, että se löytää semmoiset piirit, joissa se ehkä sit kokee, että se voi olla jollain tavalla vapaa ja ehkä kokea jotain iloa jonain päivänä. Ja jotain helpotusta. Ja se on musta ihan valtavan kaunista. Ja sitten toinen on nimenomaan tämä, mitä sä sanoit, se mässy. Että tämä elokuva on visuaalisesti musta ihan mielettömän hieno. Ja kuvattu ja valaistu. Mutta ettei se ole vaan näyttelijä ja ohjaaja, vaan siihen liittyy myös puvusta ja maskeeraa, ja, jotka auttaa ihan hirveästi siinä. Niin tässä on niinku kauhean paljon semmoista kaunista. Tai sanotaan tähän elokuvaan visuaalisesti todella sopivaa. Kyllä, esim. Sun asut on upeita. Hyvin hot. Oh. Mutta kyllä meni hermot siellä, kun leffan tekemisessä on aina kuitenkin aikaa ei ole jotenkin mihinkään, niin sitten on aina hirveä kiire. Niin sitten kun hinkuttelee niitä kumiasuja päälle, kyllä me, sitten kun koko ajan joku apulaisohjaaja käy silleen, että hei, meneekö vielä kauan? Me ei tiedetä, me ei saada. Joo, ja siis nehän voi siis myös hajota aika helposti, niin voi, kun puhutaan lateksiasuista, ne on aika kalliita. Joo. Ja sitten ne voi silleen, sit kun se hajoaa, niin sitä ei muuten parseta ei, silleen koko ajan. Se lähtee silleen. Se on sitten niin. Hajosko muuten kertaakaan? Ei hajonnut, me oltiin niin hellävarsia. Me vedettiin, mulla oli semmoinen periaatteessa koko vartalokortsu asu, joka oli niinku varpaista tänne. Sitten siinä oli semmoinen avustaja, jolla oli samanlainen asu, ja se oli siis hänen oma asunsa. Ja sit mä kysyin siinä, että miten tämmösen asunkaan, että jos tulee niinku silleen fiilis, että vois vähän jotain duunailla. Ja sit alkaa vetää tämmöstä asua päälle, niin eikö siinä nyt niinku mene hermot jo puolivälissä ja kaikki fiilikset lopahda. Kyllä. Ja sit hän vastasi mulle, että no kun se juttu on se, kun sä puet sitä kumia. Että se on se, että voin vetää kumin yli listaltani. Jep. Sitä mä en löytänyt. Jotkut asiat tuossa oli musta aika hauskoja. Mä löysin itsestäni semmosia pieniä, että okei, että mä ehkä tästä vähän dikkailenkin. Mut kumi ei ollut yksi niistä. No mikä se oli se, mitä sä löysit itsestäsi? Itse asiassa ruoskiminen oli musta aika hauskaa. Mut se, mistä mä oikeesti aika paljon tykkäsin, oli kun piti sitoo. Niin mä tykkäsin siitä koko siitä tavallaan siitä ääni. Semmosesta klik, jotenkin. Sitten Pekkakin kysyi sen jälkeen, että oliko toisista vähän kuin kivaa? Sitten mä olin, että itse asiassa kyllä se vähän oli. Mun ensimmäinen kuvauspäivä ja ensimmäinen kohtaus, mitä mä tein. Siinä elokuvassa on semmoinen kohtaus, missä on tämmöinen mies kontilla, on sukkahousut ja mä ruoskin sitä. Niin tää mies, jota mä ruoskin, oli ohjaajamme J.P. Valkeapää. Ja se oli ensimmäinen kohtaus ja J.P. oli kontillaan siellä. Sillä oli semmoinen pikku monitori, mistä se ohjasi ja sanoi mulle, että lyö vaan ihan kunnolla. Sitten mä sit mietin, että onks tää nyt fiksuu ekana päivänä läväyttää ohjaajaa perseelle silleen oikein huolella, että onks kadunks mä tätä sit koko loppukuvaukset vai nimenomaan. Kyllä mä sitä ajattelin, että on se kuitenkin parempi tehdä, mitä ohjaaja pyytää. No mulla onkin vielä täällä viimeinen sana, noniin, joka on raju. Raju. Ja me ollaan aika just paljon analysoitu sitä, että miten tää leffa on toisaalta tosi herkkä ja hempeä ja ihana. Ja tää on ehkä se ilmeisin sana, minkä just vaikka jostain trailerista voi päätellä. Mut kyllä tää myös on tää leffa niinku raju. Niin. Senkin takia, että siinä käsitellään just niinku temaattisesti vaikka just traumaa ja näin. Mutta tässä on myös tosi karui kohtauksia. Mä luulen, että moni voi olla silleen teatterissa jopa, että laittaa tälleen niinku käden silmään eteen tai vähintään kiemurtelee siellä, mutta se on mun mielestä hienoa. Mä itse rakastan, jos elokuvissa on sellaisia, että sä oot vähän silleen, että ällö, tai niinku, että pystynkö edes katsoa. Sitten sen kaiken niinku, tavallaan hempeyden ja pitkien hetkien ja kuvien ohessa. Joo. Se luo hyvää kontrastia. Mä itse asiassa sanoin mun omalle veljelle, että koska se on pyörtynyt kerran yhdessä mun teatteriesityksessä, niin mä vähän vaan rottelin sitä. Ja Espanjassahan oli jotain porukkaa pyörtynyt ja näin. Mutta nyt mä oon alkanut ihan valtavasti nauttia siitä, että mä seuraan tätä leffaa yleisön kanssa, koska musta se on mahtava nähdä, miten ihmiset reagoi eri tavalla. No mut hei, meitsi sanoo leffalle 5/5. Mahtavaa! Siis aivan ihana upea elokuva. Niin upea ja mä olin jotenkin hyvin onnellinen. Oli itse asiassa mun viimeinen fiilis, kun vikakuva lävähti ruudulle semmonen, että menkää kaikki kattoo.